kysymys kuuluukin, how you burlesque? Ihana ilta. Meillä on ollut todella hauskaa esiintyjien kanssa. Mä toivon, että teillä yleisössä on ollut vähintään yhtä hauskaa kuin meillä esiintyjien puolella. Haluammeko nähdä vielä kerran kaikki esiintyjät? Burleskin Monet kasvot, Arabellum! Cherries and melons! Darling Dudley and Honolulu! And we have the wicked Violetta. Jamie Maniac. Rio Romance. Fancy Fanny.